Hangon Söderboneesissa sijaitsee upea kokonaisuus, hirsihuvila sekä rantasauna. Tyylikkäät rakennukset ovat yli 6000 neliöisellä merenrantatontilla. Kokonaisuuteen kuuluu myös varasto- ja autokatos, puuvaja ja grillikatos. Kaikki rakennukset ovat ammattilaisten vuonna 2008 rakentamia Honkarakenteen laadukkaita rakennuksia. Tontilla on omaa rantaviivaa peräti 90 metriä. Rantasaunan edessä on viihtyisä hiekkapohjainen ranta. Aurinkoisella kukkulalla sijaitseva huvila on erittäin hyvin varusteltu. Korkean, upealla näköala-ikkunoilla ja varavalla takalla varustetun olohuoneen lisäksi huvilassa on keittiö ja viihtyisä ruokailutila sekä 3 makuuhuonetta. Makuuhuoneista 2 sijaitsee alakerrassa, 3. päämakuuhuone sijaitsee toisessa kerroksessa. Makuuhuoneen edessä on oma viihtyisä oleskeluparvi. Huvilassa on myös puulämmitteinen sauna ja tilava suihku ja kodinhoitotila. Myös rantasauna on upeasti viimeistelty viihtyisä kokonaisuus. Puulämmitteisen saunan lisäksi rantasaunassa on suihkulla ja lattialämmityksellä varustettu pesuhuone sekä minikeittiöllä varustettu viihtyisä takkahuone. Tämä erittäin tyylikäs kokonaisuus sijaitsee lähellä Lappohjan kylää 20 minuutin ajomatkan päässä Tammisaaren ja Hangon palveluista. Pääkaupunkiseudulta huvilalle ajaa noin 1,5 tunnissa. Omasta rannasta voi veneellä vaikkapa Hangon satamiin tai Bromarvin kylään. Kysy lisää ja tule tutustumaan ja ihastu. Tämä upea kokonaisuus voi toteuttaa sinun vapaa-ajan unelmasi.